pelaa taas kaikki TCP tällä, ja tämä on NHL 17. Vielä vedetään, vielä jaksetaan vetää muutama. Ainakin varmaan pari kautta keretään vetää franchise mode ennen kuin se uusi peli tuossa vajaan kuukauden päästä. Mitä tässä on? Onko sitä vaan kaksi viikkoa vai kolme? Parisen viikkoa vähän reipas, mitä siihen aikaa, kun se peli tulee. En ole vielä itse sitä ennakkoon tilannut, pitäisi varmaan se hoitaa. Mun pitäisi itselle myös ostaa toinen pleikka nyt, kun näitä pleikkavideoita tulee tehtyä, että ei toi talon ainut kone ole vaan koko ajan mun käytössä. Mutta yritetään tästä nyt nopeeseen tahtiin vetää tätä franchisea eteenpäin. Niin lähdetään tänään ja pelataan taas se puolikas kausi Calgaryllä ja diilejähän tehtiin viime jaksossa, jos et tosta jaksoa vielä nähnyt, niin käy kattoo se. Meillä on jälleen uusi ykkösmaalivahti. Muokkailin tuossa kenttiä, vähän käydään kattoo ne. Ei varmaan mitenkään hirveän hyvät kentät ole, mutta vähän sen mua harmitti se Bosakin jääminen sinne vapaisiin. Ei pystytty saina, kun ei ollut palkkakatossa tilaa. Mutta mennään tämmöisellä kokoonpanolla näin alkuun. Christian Vesalainen nousee myös pelaavaan kokoonpanoon. 7-8 overall. Pellemare, vaikka onkin sentteri, niin pelaa laiturina, koska meillä ei myöskään noita laitureita liiemmälti joukkueessa ole. Joten tästä syystä todennäköisestikin tullaan vielä raidaa sitä vapaiden pelaajien ikkunaa, jos meillä sattuisi jokunen dollari rahaa olemaan. Mutta Monahan ykkönen sentteri, Bennett kakkonen, Jankowski nousee nytten kolmoskenttään 8-2 overallina. Muuten ihan ok kaveri, mutta nuo aloitukset nyt on vähän alhaiset. Ja Matt Stajan, niin siellä sitten neloskentän sentterinä. Tosin Stajan ja Pellemarehan pystyy molemmat pelaamaan Vesalainen siellä laidalla. Ja Cam Atkinson, meidän uusi laitapelaaja tälle vuodelle, niin nousee tuohon Monahan ja Kudron kanssa ykköseen. Joten meillä on yksi ihan kokonaan kilpailukykyinen kenttä. Tatsakki jatkaa kakkosessa, Shaw kolmosessa, Verstig, Brower, muut siellä. Sitten jos mennään katsoa puolustus. Hamilton, Ristolainen, TJ Brody, Ryan Murray uutena pakkina meillä kakkospariin, Gunnarsson, Carlo kolmonen. Näitä puolustajapareja mä itse asiassa muokannut. Mä ajattelin, että mä katon. Antaa olla näin, mä katon sitten kauden edetessä, miten tämä puolustajatilanne sitten menee. Erikoiskentällisissä ja Uncharted näköjään asentelee sinne jotain omia juttuja. Mennään näillä ihan samat kentät, mitä on. Paitsi, että oliko meillä, katsotaan se Verstig on kakkoskentässä. Nyt täällä on Andrew Shaw. Shaw on enemmänkin mun mielestä meillä alivoimapelaajana. Vaihdetaanpa tohon Verstig. Kuten huomaatte, meillä on kolme oikeita laituria ylhäällä. Joten aika tommonen niuva, nihkeä joukkue tällä hetkellä kasassa noiden laitureiden suhteen. Ylivoima tuossa, neljän miehen ylivoima ihan periaatteessa näin. Alivoima, se Brody piti sieltä alivoimasta ottaa pois. Kuka siihen voitais ottaa? No Mari varmaan, Gunnarsson. Otetaan Gunnarsson tonne. Ristolaisen kanssa Mari Hamilton on sitten toi toinen pari. Shaw, Pellemare ja Stajan Jankowski. Ehkä tohonkin vois Broweria tyyliin miettiä. Katsotaan, mikä Brower on. Puolustustietoisuus 83, laukausblokkaus 81, maailmapuolustus 85. Thompson olisi hyvä, parempi varmaan kuin toi Vesalainen. Mikä Thompson on? Thompson olisi niin paljon parempi. Ehkä me tehdään niin vielä, että Christian Vesalainen aloittaa viltissä ja me otetaan tuo Thompson, koska Thompson on niin hyvä alivoimapelaaja meille. Joo, muokataan se vielä. Vesalainen varmaan saa kauden mittaan näyttöpaikkaa sitten, kun loukkaantumisia tulee. Loukkaantumisia tulee, niin otetaan tuolta toi
alivoimaan tonne toi ne, no ei Brouwer, vaan ne Thompson sen vasemmanlaidan pelaaja. Shoya, no joo, muuten ihan ok varmaan. Mikäs toi Hamiltoni on? No joo, Hamilton on ihan jees tonne. Kolmen miehen alivoimaa, ei Brodyta kyllä laiteta tännekään. Se Gunnarsson. Gunnarsson ihan selkeästi, mennään samoilla pakeilla. Ristolainen joutuu taas urakoimaan aika paljon. Pitäisikö tähän ottaa sit Carlo? Carlo tuolta. Joo, annetaan Ristolaisellekin vähän lepoaikaa kumminkin. Siellä erikoiskentälliset. Lisää näihin en ole tehnyt mitään muokkauksia. Ja Peksi Rinteen overalli on tippunut pikkasen, se on 8-8 nyt. Vasilevski siinä takana. Ja alkuun mennään, että Peksi pelaa ja Vasilevski siinä takana. Vilttiketjussa Vei Andersson ja Vesalainen. Yksi sentteripakki ja vasen laita. Eli siinä noi kentälliset. Lähdetään näillä liikenteeseen. Katsotaan, miten tuo pre-season menee ja vedetään siitä omat johtopäätökset sitten sen suhteen, miten meidän kaus lähtee liikenteeseen. Varmaan sieltä kykyjen etsiä taas soittaa, scoutti soittaa. Sieltähän se kykyjen etsiä heti soitti. Mihinkäs me lähettäis nyt? Lähdetään ihan rohkeasti hakemaan venäläistä pakkia, ei venäläisiä hyökkääjiä, ja käydään se 6 viikkoa tsiikaa. Jos sieltä joku uusi Ovechkini löytyisi. Miten aloitetaan preseason? Edmonton, Anaheim, budjettien kohdistukset on joo vielä. Edelleen areenatoimintoihin me tarvitaan kaikki muut vedetä ihan minimiin jälleen. Ja areenabudjettia sinne 4 miljoonaan. 4 miljoonaan, niin saadaan vähän korjattua. Mutta miten meidän preseason lähtee? Aloitetaan. Me automaattisesti voidaan noinkin määrittää. Aloitetaan 2 voitolla Edmontonia ja Anaheimia vastaan. Sitten vielä 4 matsia, kun meillä oli, oliko vaan noin 3. 4 vielä. Vancouver vieraissa. Sieltäkin 4-0 voitto Arizona vieraissa. Pystytäänkö ottaa 4. voitto putkeen? Ei, siihen tulee tappio. Kings ja Sharksi vielä. Sieltä hieno 5-3 voitto ja viimeinen preseason matsi San Jose Sharks kotona. Miten käy? Häviö sieltä, eli 4-2. 2 tappiota, 1 1 maalilla ja 1 2 maalilla. Ja aika kivoja voittoja. 3-1, 3-2, 4-0 ja 5-3. Eli hyvin maaleja myöskin meillä matseissa. Käydään katsoa. Katsoa vähän tilastopoikasta. Oltiin toisiksi paras meidän divisioonassa. Johnny Goodrow 9 pinnaa 6 matsia. 2 maalia, 7 syöttöä. Atkinson 4+3, eli hyvin ja Monahan siihen. Ykköskenttä hyvin päässyt kärryille. Dougie Hamilton, Rasmus Ristolainen siinä takana pakkeina. Sean Jankowski ihan hyvin aloittanut uutena pelaajana, 2+1. Tatsakilla vähän hiljasta vielä. Miten siellä sitten Peksi? Miten Peksin tilastot? 1-0 peli, 9-2-4 ja 2.01 6 matsiin. Ei hullumalti Peksiltäkään toi kaus. Paljoltihan se on tuosta meidän puolustuksesta kiinni. Puolustuksesta kiinni, miten me pärjätään. Katsotaan vielä joukkuetilassa, mä sieltä vähän pystyn peilaamaan siihen, miten meillä menee alivoimat ja ylivoimat. Eli toisena divisioonassa 3 keskiarvolla tehdään ja 2 keskiarvolla päästetään, se on vielä noin pieneen otanta, ihan ok. Ylivoima 12 pinnaa, 16 ylivoimaa vaan 2 maalia, eli ylivoimassa voi olla, että joudutaan vähän muokkaamaan. Alivoima, 17 alivoimaa, ei päästettyjä maaleja. Pidetään toini, on aika hyvä. 2-1 kotona ja 2-1 vieraissa. Eli ylivoima on ainoastaan näin alkuun se, mikä huolettaa vähän. Mä voisin käydä itse asiassa muuten katsomassa vielä tässä. Katsotaan, onko siellä vapaissa ketään. Mä en tiedä, onko meillä edes rahaa yhtään. Palkkakattoon on
ja ei oikeastaan yhtään mitään. Eikä täällä ole, Hartmanni on nyt ainut, olisi tossa 86 overall. No tää nyt olisi ihan kakkoskenttää hyvää laituri, saada se show sieltä alempiin kenttiin. Mut kun meillä ei ole tuommoista 4,4 miljoonaa laittaa, meillä olisi tietysti vähäsen, toi Kennedy tuolla kummittelee. Kennedy tuolla kummittelee, mikä olisi noiden statsien puolesta aika hyvä puolustavampi hyökkääjä. Lars Ellerkin olisi. Mutta joku, löytyisikö täältä oikeasti joku semmonen kaveri, mikä olisi sinne alempiin kenttiin hyvä tommonen puolustava hyökkäjä. Pääjärvikin olisi täällä. Tää olisi. No ei. Vandevelta on sentteri, me sentteriä. Galiev. Stanislavik, maalitykki, ei. Ei edes kyllä maalitykki oo. Skevior. Blankaus, blokkaus, toi nyt olis ihan kohtalainen. Burmistrova. Joo, ei täällä, ei täällä, no korpikko, korppari tietysti olis. Korppari tietysti olis. Se olis semmonen puolustavampi hyökkääjä meille, mut en mä tiedä, ehkä täältä nyt ei. No, ehkä täältä nyt ei löydy semmoista. Alin 6, tennis on top 6 pakkia, pakkeja vaan. Flynn, Connolly, top 6 hyökkääjä. Sit aletaan mennä jo niin alas, Sundström vielä sentterinä. Ehkä me ei nytten, katsotaan tradien muodossa jossain vaiheessa sit joku pelaajasiirto. Mutta lähdetään nyt siihen kauteen, niin me saadaan jotain aikaan. Tässä on kumminkin jo jonkun verran video mennyt. Pelataan tää ensimmäinen kuukaus tästä ohi. Katsotaan, vieraspeli kiertueella 4 ottelun mittainen alkaa meidän kausi. Carolina ensimmäisenä, sieltä maalintappio. Toinen maalintappio Philadelphia vastaan, eli vieraissa jälleen yskii. Kolmas maalintappio Rangersille ja Dougie Hamilton on ensimmäinen, joka meiltä loukkaantuu. Eikä voisi niinku huonompaa tota puolustajaa olla, kun se on heti sitä ykköskentästä, joka loukkaantuu. Nostetaan Brody ykkösen ja otetaan tuohon kakkoseen sitten toi. Oliko se Rasmus? Joo, Rasmus Andersson. Marin pariksi sitten siihen. Mut 3 maalin tappiota, ne nyt pitäisi pystyä tässä pikkuhiljaa kääntämään. Ja sieltä tulee Washingtonia vastaan 4-1 voitto. Hyvin käännetty kurssi. Miten sitten, no niin, Hamilton pystyy palaamaan takaisin. Eli otetaan vaihto takaisin. Siirretään toi Brody takaisin tonne kakkoskenttään ja Dougie Hamilton tohon ykköseen ja Rasmussen pois. Miten kotimatsi? Yksi vaan Arizona. Jatkoaika voitto, hyvä. Voitoilla pysytään. Sitten jälleen vieraissa Anaheim. Anaheim Ducks, rankkaritappio. Winnipegille hävitään maalilla. Islandersia vastaan. Pystytäänkö ottaa voitto? Miten käy? 4-0 voitto. Hyvä nollapeli Peksille siellä. Kuukaus päätetään Vancouveria ja Carolinaa vastaan. Niistä kun otetaan voitot, niin mä luulen, että voi olla ihan tyytyväisillä mielin. Tyytyväisillä mielin tähän alkukauteen, miten käy. Hyvä. Ja hienosti vielä päätetään kuukaus 6-3 voittoon Carolinasta. Eli 7, mitenkä meillä menee? 5-4-1, eli 5-5. Eli 50-50. On toi meidän saldo. Mennään siihen samaan syssyyn toinen kuukausi ja katsotaan sitten vasta pelaajatilastot. Edmonton Oilers, kotiottelu. Nämä on niitä tärkeitä ja tärkeitä. Ai ja epäonnistunut Edmonton Oilers on kilpakumppani, ei voitettu.
ei voitettu Oilersia, miten pahasti tuli kuokkaan 4-0. Ai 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 ja. Miten Kingsia vastaan? Miten Kingsia vastaan, mutta sanotaan, katsotaan noin kykyjen etsijät ensin. Siellä on, nyt on käyty tuolla tutkailemassa, jos me sitten liikasta katsotaan puolustajia. Se 6 viikkoa. Miten Kingsia vastaan? Pystytäänkö me kääntämään rankkari häviä? Ei tää kausi nyt ole alkanut mitenkään ruusuisesti. Sitten on taas pitkä vieraspelikierto, 3 ottelun mittainen. Islandersille häviö. Otetaanko Devilsistä voitto? Ei, 4-0. Winnipeg vielä vieraissa. Jos tää hävitään, niin mä pysäytän peliä. Otetaan sitten maalivahti vaihto käyttöön. Me ei vaan saada meidän joukkuetta oikeesti pelaamaan niin kuin mä haluan. Ei yhtään toimi nää. Ai ja paija, kahvemaija. Otetaan se. Mihinkä tää nyt menee? Mihinkä tää menee säännöistä? Maalivahtivaihdot käyttöön. Tuolta noin. Automaattiset maalivahin vaihdot ja... Jotenkin mä nyt en tiedä mikä tässä. Tää peli on rikki. Mä en tiedä. Ei saada vaan jotenkin nyt pelaajille iskostettua meidän pelitapaa ja pelaajat ei oikein toimi. Mitenkä Sharks kotona? Pitäis periaatteessa ruveta jo kääntää pikkuhiljaa tää. Kyllä, 3-2 voitto sieltä. Rangers, pystytäänkö jatkaa kotivoittojen tielle? Hienosti. 2 putkea nyt vielä siihen Vancouveria vastaan. Ja miksi ei jopa tonne aina Dallas kotiotteluiden putkiin, pystytäänkö pitämään. Vancouver voitetaan, miten käy Philadelphia vastaan. Hieno 5-3 voitto. Noinko siellä on sitten Vasilevski päässyt maalipuikkojen väliin ja rupeaa näyttämään kykyjä, vaan onko se kilpailuasetelma, mikä peksiäkin potkii eteenpäin. 3-0 voitto Dallasia vastaan. Pystytäänkö venyttämään meidän Tatsakki on loukkaantunut. No nyt saa Christian Vesalainen sitten näyttöpaikan. Krisse sieltä kehiin. Katsotaan miten Vesalainen ja suoraan kakkoskenttä. Ei kaihdeta käyttää tämmösiä vaihtoja. Sieltä Anaheimistakin otetaan jatkoaika voitto, joten voittoputki menee poikki vasta Tampa Baytä vastaan. Pystytäänkö voittamaan vielä kuukauden viimeinen ottelu. Tää kuukausahan oli paljon parempi, vaikka aloitettiin se kuukausi 4-5 tappiolla, niin me päätettiin kuukausi sitten 7 voittoa ja 1 tappioon, eli plussan puolella 12-11 on meidän saldo. Käydään katsoa sitten tilastot vähän. Täällähän me nähdään, me ollaan divisionan 3. 3 pistettä Kingsia perässä, eli ei se nyt ole mitenkään äärettömän huonosti tuo meidän kausi kumminkaan alkanut. Tosin enemmän kuin saatais noita tappioita jatkoaikatappioiskin, niin olisi hyvä. Mut se mikä on kuvastavaa, niin meillä on kaksikko Dougie Hamilton, Rasmus Ristolainen meidän parhaina pistemiehinä. Cam Atkinson on siellä 3. Johnny Goodrow, Matthew Tkachuk. Eli Monahan ei oikein tossa ykköskentässä näköjään pysty tota peliä pyörittämään. Se nyt on jäänyt taas tonne aika alhaiselle tasolle. Benettikin on paremmin pisteellä, vaikka no, 1 maali enemmän ja 1 syöttö vähemmän. Mites muuten Ryan Murray 7 syöttöä, -7, se aina huolestuttaa. Mut uutena puolustajana niin ihan ok. Jankowskikin pelannut ihan kohtuullisesti siellä 3. Gunnarsson aika hyvää. Andersen ei ole pisteellä, eikä Vesalainen kahteen matsiin -4 siinä kakkoskentässä, ei mitenkään hyvin. Miten se maalivahtitilanne, katsotaan se vielä tähän. Peksillä 21 matsia, 2.4, Vasilevskillä 4 matsia, 1.3, 2 voittoa, 1 rankkari häviö ja 1 kerran vissiin vaihdettu maalilta pois, 10 on toi saldo. Peksillä kumminkin 92 torjuntaprosentti, vaikka on häviöitä tullut. Vasilevskillä lähes 96.
2-0 peliä Peksillä. Eli ei tuo nyt tuo maalivahtipeli ei mun mielestä ole se huono. Katsotaan täältä joukkuetilastosta, mitenkä meillä menee täällä. Eli 2,5 tehdään noin pyöreästi, 2,3 päästetään. Eli enemmän tehdään kuin päästetään, se on aina hyvä. Mutta tota kun saadaan hilattu, itse asiassa tämä on divisionan paras päästettyjen maalien keskiarvo. Vähän alakanttiin tehdään noita maalia. Ylivoimaprosentti on liigan tai divisionankin kärkeä. Alivoimaprosentti aika hyvä. Yksi päästetty alivoimamaali 11 päästetyt alivoimamaalit. Eli meitä vastaan alivoimalla on joku tehnyt. Päästetyt ylivoimamaalit 11 ja alivoimakertoja 67. Eli sieltä tulee toi 83%. Kotisaldo on selkeästi parempi kuin vierassaldo, 8-4, vieraissa 4-7. Eli tuonne vierasotteluihin, kun pystyttäisiin venyttämään niitä pelejä jatkoajalle, niin sieltä saataisiin pikkasen enemmän pisteitä. Niin se ehkä parantaisi meidän mahdollisuuksia. Täällä oli se yksi piti päivittää. Kauden alussa ei ollut sitä rahaa. Täällä on aika huonossa kunnossa noi jutskaat. Mites toi omistaja, mitä se sanoo siihen muuttohalukkuuteen? Omistajahalukkuus muuttoon on tyhjä, vaikka tyytyväisyys on kamala. Joo. En mä tiedä, ei kai meidän tässä nyt tarvii mitään muuta ihmeellistä tehdä, kun lähdetään jatkamaan. Sharksia vastaan seuraava peli vieraissa, ja Sharks on aloittanut kautensa aika huonosti. Niin siellä on ehkä se iskun paikka meille. Ja jatkaa tota hyvää saldoa. Otetaan Tatsaki ennemmin kentälle ja tuo Vesalainen pois, kun se ottaa niitä miinuksia. Ja Tatsaki kumminkin oli yksi meidän parhaista pistemiehistä. Mitähän tää nytten teki? Mielestäni minä kyllä rankkarin voitto tuli kyllä tuolta hienosti Sharksia vastaan, mutta mielestäni minä kyllä vaihoin sen Vesalaisen pois. Nyt mä otin sieltä jonkun toisen kokoonpanoa. Muokataanpa tätä ketjuja. Nyt se meni Tatsaki tonne. Kenet mä otin sieltä pois? Andrew Sean näköjään. Ja tohon piti tulla sitten toi Tatsaki. No nyt se meni ihan niinku elokuvissa kaikkien taiteen sääntöjen mukaan. Mutta lähdetään jatkaa. Me pystyttiin raapimaan sieltä vielä yksi voitto lisää meidän sarakkeeseen ja jatkamaan meidän hyvää formia. Vielä tää joulukuu tonne loppuun, katsotaan sit mikä on tilanne. Kingsi kaatuu 4-0 siellä jälleen meidän maalivahille nolla peli. Mitenkään Devilsia vastaan, oli muutama hankala peli niitä vastaan. Voitetaan 3-2. Promo-ottelu, kotiottelu, Anaheim Ducks vastaan. Pystytäänkö venyttää? Ei pystytä venyttää voittoputkeen, vaan maalin tappio. Torontoon vastaan, hyvä 4-1 voitto. Peksille vanha seura Nashville vastaan vierassa. Jatko aika häviä, mutta me pystytään vierasottelu viemään jatkoajalle piste sieltä. Toinen, oi, Detroit kaatuu 7-1. Aivan mahtavaa. Hyvät pojat sieltä ja pelaajille paljon pisteitä. Montrealistakin pystytään ottaa vierasvoitto. Vielä kolme vierasmatsia, mutta sitä ennen taas joudutaan kykyjä etsijälle huikkaamaan jotain. Tuolta vaikka 6 viikkoa noin hyökkääjät. Pystytäänkö jatkaa hyvää vierassaltoa, pystytään, miten käy Tampa Baytä vastaan. Tampa Bay on meille paha vastuus siitä, ei pystytä voittoa ottamaan. Ja Torontokin on kotikaukalossaan liian väkevä. Mites Anaheim edellisen kerran promoottelussa hävittiin maalilla? DJ Brody on loukkaantunut, diagnoosi oli aika kylmä selkävamma. Otetaan tuolla 6 kenttämuutosta. Otetaan Anderson sinne. Rasmus Andersson, niin kuin ruotsalaisittain. Mutta se Anaheim-ottelu, miten siinäkään voitetaan 4-1. Hienoa.
Kaksi vierasmatsia kuukauden päätteeksi, LA Kings vieraissa 6-4. Oi, mikä matsi. Ai, Brodylla oli vaan parin ottelun loukkaantuminen. Otetaan se sitten sinne takaisin. Anderssoni on tommonen hyvä paikka ja muutama ottelu kerrallaan saa pelata. Pelataan. Miten se kuukauden Arizona 2-0, hyvä päätös. Päätös tälle vuodelle. Tää kuukaus meni meiltä mun mielestä plussalla 2-3. Ootas nytte. Lasketaan se oikeesti. 5 ottelua hävitään ja 2, 4, 6, 8, 9 ottelua, kun me nyt voitetaan. Saldona 21-16, eli plussan puolella ollaan selkeästi paras kuukausi ja paras vuosi meillä menossa ja ollaan siirrytty divisionan kärkeen. Ohi LA Kingsin ja muiden. Johnny Goodrow piste pörssissä noussut kärkipaikalle 27 pinnaa. Ducky Hamilton siellä toisena 25 pinnaa ja Cam Atkinson. Me ollaan vihdoin saatu se ykköskenttään, se maalitykki. 12+12 meidän paras maalintekijä kolmantena. Rasmus Ristolainen neljäntenä. Ja mikä hyvä huomata, niin Ristolaisella paljon plussaa, vaikka pelaa myös niin kuin aika monessa kentässä. Että ei toi kasvanut pelimäärä, niin ei haittaa. Tatsakki siellä neljäntenä, viidentenä itse asiassa. Monahan, Bennett, Brower, Shaw, Versteeg, Stajan, Pellemarei, Brody, -5 ja 12 pinnaa vaan. Jankowskikin 5+4, aika hyvää kautta pelaa. Murray, -11, eniten miikkoja kaikista puolustajista taitaa olla. Eli en tiedä, onko se sitten kumminkaan se alivoima. Tai on nyt puolustustietoisen 88, laukausblokkaus 88, mailapuolustus 88, niin mä ajattelin, että se olisi, ja viiden tähden puolustus, niin mä ajattelin, että se voisi olla, mutta en tiedä. Ilmeisesti se ei ihan niin hyvin sitten meekään. Andersson ja Vesalainen, molemmat -4 ja 3 matsiin. Ja sitten se mielenkiintoinen kohta aina, meidän maalivahti. Maalivahtitilanne on vähän tasoittunut. Rinne 29, Vasilevski 10 matsia, 2.28, 1.52, eli Vasilevski pelaa kans ihan hyvin, kun pelaa, ja Peksi pelaa ihan ok myös, 15, 12, 1, 6, 1 ja 1, eli Vasilevski ei ole hävinnyt vasta kuin yhden ottelun, no, tai tavallaan kaksi ottelua, yhden rankkarilla, yhden varsinaisella, torjuntaprosentit 9, 25 ja 9, 50, eli hyvin, ja Vasilevski 3 ja Rinne 2-0 peliä, eli molemmat maalivahit pelaa ihan hyvää kautta, eli nyt se ei sinne maalivahtiin kaadu. Ja toi ehkä Vasilevskille mun mielestä hyvä tilanne toi, että siinä on kumminkin se Peksi, joka ottaa suuremman vastuun siitä pelaamisesta, niin ei sitten oo sitä tota suurta vaivaa. Suurta vaivaa tolle Vasilevskille. Missä me ollaan? Me ollaan tuolla, joo. Mennään All-Star-ottelu on tuolla ja kuukausi päätetään. Se mulla on vielä tää tammikuun tasaus ja härkäviikot. Aloitetaan kuukausi rankkaritappiolla Capitalsia vastaan kotona. Sitten kotona Montreal 5-3. Onko tää tammikuu taas se kuukausi, missä kaikki kaatuu? Promo-ottelu Edmonton kotona. Nyt pitää voittaa. Tulee niin kylmää kyytiä kuin olla ja voi. Ja myöskin St. Louis kaataa meidät Nashville. Sieltä pystytään ottaa voittoja. Tästä kääntyy meidän kurssi Minnesota. Minnesota vastaan vieraissa otetaan voitto siitä, eikö vaan? Ei. Ei vaan oteta. Nyt on pakko ottaa kahvia, kun suuta kuivaa. Jatkoaikatappio Edmonton Oilersille. Chicago voitetaan kotona. Nyt loppukuukausi voitoilla, niin tää ei oo katastrofi, mutta kun ei pystytä pitämään. Tammikuun näyttää olevan meille aina se paha kuukausi. Tulee ihan liikaa tappioita. Heti kun mä pääsin kehumasta meidän 6-1. Ei herran jumala mitään rävellystä. 4-3 kumminkin pystytään ottaa Coloradosta voitto.
Ja jopa San Jose, joka pelaa paskinta kautta ikinä, niin pystyy voittamaan meidän. Mutta onneksi sieltä nyt sentään piste saatiin. Ja kuukausi päätetään Minnesotaa vastaan, se on voitettava. Jos, että saadaan pikkasenkin hyvä lopetus kuukauteen. 25-26, eli tämä kuukausi kääntää meidän tatsin. Me voitetaan tässä kuukaudessa 2 matsia. Itse asiassa 3. 3! Siis me voitetaan 4. Nyt kun lasketaan ihan tarkkaan. 4 voitetaan ja hävitään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ottelua. Ne pitäisi olla toisinpäin noin tilastot. Ja ollaan varmaan divisioonan kärkipaikaltakin tiputtu alaspäin. Ollaanko? Ei olla edes tiputtu. 2 pisteen turvin divisioonan kärjessä. Ducks siellä toisena. Kingsit jaetulla kakkossijalla. Phoenixi, tai entinen Phoenix, nykyinen Arizona. Ja jopa Vancouver on 5 pisteen sisällä. Meidän divisioona on kyllä niin tiukka. Divisioona on kyllä niin tiukka, että huh hellettä. Katsotaan, miten tämä menee. 2.6 tehdään, 2.6 päästettä. Tai 2.7 ja 2.6. Eli maali sinne, toinen tänne. Ylivoiman prosentti on vähän tipahtanut. Pitää varmaan katsoa niitä kenttiä. Kakkosylivoiman mä luulen, että siinä joudutaan joku muutos tekemään, että se saadaan toimimaan. Alivoima prosentti on ihan hyvä, 8.37. Mutta se mikä on täällä huolestuttava, niin on tämä kotisaldo on nyt 14-12, vierassaldo on 11-14, joten vierassa edelleen pelataan vähän heikommin kuin kotona, mutta pikkasen enemmän tuonne jatkoaikatappioihin, jos noista tappioista saisi, niin se meitä varmasti pitäisi hyvin tuossa playoff-paikan metsästyksessä kiinni. Me ollaan neljäntenä tällä hetkellä, mutta siellä on pelejä vähemmän pelattuna esimerkiksi Minnesotalla, joka on vaan pisteen perässä. Muut oikeastaan aika lailla saman määrän pelannut. Sitten siinä edessä on Chicago ja St. Louis, mitkä on pelannut vähemmän. Mutta jos me pystytään toi divisioona paikka pitää tuolla kärjessä ja konferenssissa pystytään olemaan täällä, no 8 joukossahan kun pysytään, niin sehän pitäisi olla käytännössä ihan hyvää. Mites koko liigan suhteen me ollaan sijalla, missä me ollaan, 11. Ei toi nyt mitenkään ihan katastrofi oo. Ja nyt kun painoin vahingossa taas uudestaan tuonne, niin menemme takaisin. Dougie Hamilton on noussut meidän sisäisen pistepörssin kärkeen, Johnny Gaudreau kanssa. Nyt on vaan maalit on näköjään jakautunut. Verstig, Brouwer ja Pelle Marais on noussut jakamaan sinne. Atkinsonilla huono putki tohon putkeen. Ei tullut kuin mitä 3+2 tehot. Et pikkasen hyytynyt siellä. Mutta silti Chris Verstigin kanssa meidän paras maalintekijä 15 kaapilla. Muuten pisteissä Tkachuk noussut kolmanneksi. Ristolainen tipahtanut, Shaw on noussut sinne. Bennett on selkeästi parempi nyt kuin Monahan. Monahan ei vaan niin kuin kulje Shaanilla nyt tänä vuonna. Pelle Marais on melkein samoissa pisteissä ja Stajan. Nate Thompson on pelannut ihan hyvää neloskenttää. Ryan Murray, ei no miinukset kertoo siitä, että mä sanoisin, että se ei ollut hyvä vaihtoehto. Jankovskilta hyvää peliä. Nyt on Gunnarssonkin vähän ottanut miinuksia. Karlo on päässyt pisteelle +-0, mikä on hyvä. Andersson 3 matsiin -4, Vesalainen 3 matsiin -4. Ja no siinäpä ne olikin. Sitten se maalivahtitilanne. Maalivahtitilanne, mikä on se päivän polttava kysymys, miten meillä menee. Pikkasen on noussut. Peksillä 2.6 ja Vasilevskillä 2. Eli nyt Vasilevskikin otti tänne niitä tappioita muutaman lisää. Rinne on hävinnyt enemmän kuin voittanut. Ei ikinä ole hyvä juttu.
18 ja 20. Mutta silti päälle 90 torjuntaprosenteilla molemmat. Nollapelejä kaipais pikkasen. Mutta mä sanoisin, että toi on se puolustus, mikä meillä aiheuttaa sen, että maalivahit ei kyllä pääse loistaa meidän joukkueessa ollenkaan. Mennään sitten tuonne kaikki kenttäpelaajat ja katsotaan koko NHL:n pistepörssi vielä tähän ennen kuin me sanotaan näkemiin. Vladimir Tarasenko 58%, kuten myös Patrick Kaneillä. Tarasenko taitaa johtaa maalipörssiä 3-7 kaapilla. John Tavares, JT Miller siinä taustalla, Corey Perry ja Alexander Shasaparkov hienosti siellä kuudentena pistepörssissä. Tervs Panarin, Segin, Giroux, Nash, Crosby, Nyqvist, Pasternak ja niin poispäin. Ovechkini 28 maalia, eli on pikkasen Tarasenkosta jäänyt semmoisen 8 kaappia. Kuka on paras puolustaja pistepörssissä? Pitää mennä aika alas. Tänä vuonna ei näköjään puolustajat juhlikkaa pistepörssin kärkipaikalla. Tuolla on Shea Weber. 29 pistettä, mutta kun 41%. 5+36. Mutta on selkeästi parempi kuin yksikään meidän pelaaja. Ensimmäinen meidän pelaaja tulee. Patrick Lainekin on edellä. Saadaan mennä aika alas. Aika alas ennen kuin meidän pelaajia tulee, mä en edes jaksa lähteä ehtimään niitä tuolta. Mutta minnepä tuossa kiittelen teitä seurasta. Painakaa peukkua, tykätkää ja tilatkaa kanava, jos olette uusia. Niin palataan seuraavassa jaksossa tai videossa taas asialle. Ja ihan vaan tiedoksi NHL 18, kun tulee, niin franchise mode alkaa. Me ei tehdä expansion draftia, koska Kiho sen aikoo tehdä. Meillä tulee äänestys jossain vaiheessa näissä videoissa, että millä joukkueella haluat, että aloitan sen NHL 18 franchise mode. Jos ideoita on, saa jättää kommentteihin myös ketjumuutoksista, pelaajasiirroista, drafteista, tradeista ja kaikista mahdollisista. Ja jos on ideoita sarjoihin, jos jotain pleikkapelejä tyyli haluatte, että pelaan, jättäkää niitäkin ideoita mulle tuonne kommentteihin tai Twitterillä viestillä. Twitter löytyy tuolta tieto-osiosta alhaalta ja niin poispäin. Mutta se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!